Hei, hei! Nyt olisi historiansa ensimmäinen LPRY-kauppakassivideo tiedossa. Tehdään historiaa yhdessä. No niin. Ei kunhan vaan kiinni siihen, mistä puhutaan. Eli kauppakassi, no se on reppu. Aloitetaan. Kauppana oli Jokioisten S-Market. Ja sieltä saa maan mainita Drivers Energia. Näitä tulin ja ostin. Huimat. 2 kappaletta. Nyt menee sisuskulut sekaisin. Siinä tosiaan on euro 80 senttiä. Ei kai se niin kallis. Se on jotain kuinkin. Euro 40 senttiä taitaa olla yksi tällainen. Nämä aikoinaan maksoi alle euron, mutta siitä on aikaa. Sitten kananmunia. Tietenkin, no pikkuinen tämmönen purkki, koska mä katsoin, että tää nyt on niinku... Mä syön niitä aika vähän, mutta silloin kun mä syön, niin se 6 on ihan hyvä. Eli tässä on niinku 8 aamuks. Ja se on aina niinku 3 munaa per aamu, niin siinä on nyt sit 2 aamua. Sitten kissalle pateeruokia, nää on alle euron. Ja se suostuu syömään oikeastaan vaan näitä tämmösiä halpoja kettoruokia, mutta mun kissani on kettokissa, sitten ei voi mitään. No. Sitten tietenkin aamupalaa löytyy sitten pekonia. Tästä laitetaan puoliksi, niin siinä on 2 aamua. Noin. Kurkkua ei lähdetty ihan ilman vihanneksia. Saadaan sitten vähän vihreätäkin. Tämä itse asiassa oli... Tämä nyt on se Välimäen puutarhasta, tulee Loimaalta. Mutta minä maksoin tästä käyränkurkun hinnan, koska vähän pitää ottaa aina takaisin. Sitten, siis näköjään maksoin. Sitten kissalle herkkupaloja eli keppejä, näistä se tykkää ja hulluna. Näissä suostuu syömään sitten taas toisaaltaan vain näitä kalliita kepukoita. Niin niitä 2 kappaletta, siinä on 3 yhdessä. Sitten halpaa leipämakkaraa. Tää on ihan jepa. Tämmönen, se on lihaisa kinkkumakkara, mutta siis täällä on lähinnä rasvaa. Mutta eipähän tarvitse sitten voita käyttää, mutta mä myös kuitenkin ostin myöskin margariinia, koska miksi ei. Sitten mehutonkka, sekalainen. Valmiiksi blandattu, ei mitään täysmehupaskoja, koska ne on aivan liian makeita ja imeliä. Tämä on juuri hyvä. Ja sitten, koska mä joululahjaksi tulin ja sain uuden Tefalin, ai että katsokaa nyt tätä, niin se lähtee sitten kokeiluun tämmöisellä porsaan ulkoville pihvillä. Tämä on kotimaista, ei Rainbow Center, tämä on kotimaista. Mutta en tiedä, tää on varmaan aika pahaa, kun tää on tämmöstä valmiiksi. Mä yritin katsoa sieltä niitä maustamattomia versioita, mutta eipä ollut, niin otin nyt sitten tämän. Makso 3,40 tai semmoista. Sitten jotain kauheutta, Rainbowta. Mennään kettolinjalla. Paketti bolognese, eli tässä olisi pakettia ja jonkunnäköinen jauhelihakastike. Tää jos mikä laittaa elimistön sekaisin, mutta no, ei kai siinä sen. Tästä tulee pari ruokaa, en mä tätä kerralla vedä. Tässä on 500 grammaa. Okei. Sitten tuli pari mölöä, ja nyt ei vaadi mitään ihmeellistä esittelyä. Maito on maitoa, jopa tuo kotimainen maito. Eli kotimaista merkillä, brändillä tehtyä. No, mene sinne. Ja sitten meillä on vielä tämmöset kissalle eli Nessulle niin latsin sensaatio jelys, eikö jellies, niin joku tämmönen herkku ruoka sit hänelle. Ja siinä oli tämän kertaan, niin sit mä ostin siihen lisäksi vielä tupakka-ainekset äidilleni. Ja sitten sille meni vielä joku makkarapaketti. Mun meni tonne kauppaan joku 38 euroa yhteensä.
Joo, ja sitten sille meni myöskin tumma suklaalevy ja jotain sellaisia, että nämä ei kaikki tehneet sitä melkein 40, että sitten otetaan ainakin noin 13 euroa pois, niin sitten tämä on ehkä sellainen, mikä suunnilleen näihin mulle meni. Eihän tuo nyt niin kallis ollut tämä kassi, mutta enpä tiedä. Laitetaan tosta tuo hurisemaan taas. Sitten mä aina joudun, kun mä teen näitä kauppakasseja, niin mä joudun laittaa jääkaapin kiinni, kun se pitää niin älytöntä meteliä aina silloin kun se käy ja kukkuu, niin... niin, laitti se päälle. Joo. Nää mä laitan ne tietokoneen pöydän laatikkoon, koska Nessu tulee niitä siitä aina kerjäämään, niin vien ne sinne. Ja tän mä vedän naamariin nyt. Mutta juu, täältä tämmöisiin. Hei, hei.